Helluria ja hellät tunteet. Meikäläinen on Janina, aika perusämmä mestoilla. Tervetuloa meikäläisen uuden videon pariin. Tänään ei oo ehkä niin hilpeä aihe. Itse on vähän tälleen jopa vähän semmonen solmussa fiilis. Mutta mä halusin kumminkin avata suurta suutani. Avata vähän keskustelua. Koska tämä aihe on aiheuttanut aivan järjettömästi kyllä reaktioita ja keskustelua. Ja se, että tämä sitä vaatii. Tänään nimittäin aiheena on Ylen uusi dokkarisarja Suomineidot. Mä toivon, että lähestytään tätä asiaa silleen hyvällä maulla. Vaikka itse tämä dokumenttisarja ei ole mielestäni kyllä tehty hirveän hyvällä maulla. Mutta asiallista keskustelua ja ehkä vähän semmoista syvempää näkemystä tähän asiaan. Lähdetään katsomaan. Ylellä siis julkaisi rasisminvastaisella viikolla tällaisen neliosaisen dokumenttisarjan nimeltä Suomineidot. Siinä seurataan kolmea naishenkilöä, jotka ovat siis kansanmielisiä. Niiden elämää värittää isolla liitukynällä arvokonservatiivisuus. Kunnon mörkösana, kyllä. Arvokonservatiivisuus siis perustelee siis arvojaan perinteillä ja uskomuksilla, riippumatta onko niissä järkeä. Pakkohan mun oli sitten sarja katsoa, kun siitä tää Halo on syntynyt tossa tällä viikolla. Jos et sä oo vielä kattonut sitä, niin mä suosittelen kyllä menee katsomaan sen, niin ymmärrät sitten myös, mitä tässä puhutaan. Mä halusin sitten just keskustella teidän kanssa tästä ja nähdä, mitä ajatuksia tää teissä herättää. Ja jakaa myös silleen vähän eri näkökantaa tähän keissiin. Mut mä painotan heti tähän alkuun, että heidän arvomaailmansa on täysin erilainen kuin mun. Ja tää sai paljon erilaisia, paljon negatiivisia tunteita minussa aikaan. Siis mä oon ihan pöyristynyt. Vaihteli surun, vihan, niinku semmosen iso kysymysmerkin ja empatian välillä. Kun aihe on todella konservatiivinen. Niin mä pukeuduin oikein kans tälleen tosi konservatiivisesti, eikö? Sarjassahan on siis kolme eri taustaista naishenkilöä. Ideana oli tuoda heidän ajatusmaailmaa esiin ja millainen juurikin kansallismielisissä porukoissa naisen rooli on. Ainakin näin mä sen käsitän. Päähenkilöistä Liisa Siira oli perussuomalaisissa ehdolla. Hän opiskeli venäjää ja oli nuorin tästä kolmikosta. Ja vieläkin siis vissiin opiskelee venäjää. Tää kuvattiin siis 2021. Kirjailija Jasmiina Ollikainen ihannoi, tää oli toinen heistä, Pentti Linkolan elämää, jonka ajatukset oli hyvin radikaali. Luonnon laittaminen edelleen ja jopa kansanmurhien ihannointi. What? Erityisesti tämä kolmas henkilö on noussut puheenaiheeksi. Nainen Merikartta, joka käyttää White Lives Matter National Socialist-paitoja. Siinäkin kans yksi mörkösana. National Socialisti tarkoittaa suomeksi kansallissosialistia tutummin natsia. Sarjan lopussa itse Meri sanoo suoraan, että hänet voi näillä perustein sanoa natsiksi, että hän on natsi. En mä tiedä teistä, mutta mä en ehkä itse haluaisi, että mut luokitellaan semmoiseen sarjaan niinku massamurhaajagängiin, mutta niin. Persoonana nämä kolme henkilöä. Se oli hauska, niinku mielenkiintoista huomata, että kuinka kaikki heistä oli jollakin tapaa täysin erilaisia, mutta silti juurikin jakavat tämmöisen saman radikaali ääriajattelutavan. Mutta mikä sitten niissä on se, että miksi on niin radikaalit mielipiteet? Sarjassahan tuli ilmi, että jokainen päähenkilöistä hahmotti kansallismielisyyden omalla tavallaan ja omasta näkökannastaan. Merin mielestä esim. Jos on puoleksi ulkomaalainen, ei ole suomalainen, kun taas just tää nuori Liisa oli puoleksi ulkomaalainen, mutta kannatti perussuomalaisia sekä vahvaa sukupuoliroolien jaottelua. Mun mielestä se on aika erittäin vanhanaikaista
ajattelutapa vieläkin linkittää nää, juuri niin kuin miten hän selittää tässä, että hän on arvokonservatiivi siinä mielessä, että arvostaa sukupuoliroolimalleja. Hänelle on naisten vaatteita ja miesten vaatteet on miesten vaatteita. Ja suoraan lainaten, että hän, jos hän näkee jotain, että oi vitsi, kun tää vaate on ihanan naisellinen, niin hän ei ajattele, että tässä hän sanoo mitään loukkaavaa. Okei. Okay. Että koska se on biologiaa ja se on normaali asia. Eli hänen mielestään ei ole kuin mies ja nainen. Ja tämähän ei siis ole mielipidekysymys. Mutta tässä mä oon kyllä samaa mieltä, että kun hän puhuu tästä, että esim. Italiassa tai oliko se Venäjällä, että siellä käytetään niinku korkkareita ja se on ihan normaalia tyyli lukiossakin. Mut Suomessa se on paljon, tarvitaan ennäs ehkä isompi asia tai joku hienompi tilaisuus, että on korkkarit, että se ei ole niin normaalia. Se olisi kyllä kivaa, että normalisoitais ihan niinku siis kaikki, minkälainen pukeutuminen tahansa, että se olisi ihan ok missä tilaisuudessa vaan oikeastaan. Ok, kyllä mä nyt ymmärrän silleen tilannekohtainen, että en mä ehkä lähtis näissä vaatteissa, mitä mulla nyt on päällä, niin mihinkään kirkkoon, mutta you know, että kaikki saisi rokata ihan semmoista tyyliä kuin haluaa. Olematta, että onko tämä nyt miesten vaate vai naisten vaate. Mun mielestä yksi iso huono puoli tässä dokumenttisarjassa on se, ettei näitten niinku naisten näkemyksiä ja arvomaailmaa haastettu tai kritisoitu ollenkaan. Niin kun pääsettiinkö nämä naiset vaan jopa liian vapaasti ääneen näin radikaaleilla ja jopa osaa meistä loukkaavilla mielipiteillä. Sarjassa olisi ollut mun mielestä tärkeää tuoda myös ilmi toinen näkökulma. Kriittinen ääni juurikin. Itse mä huomioin, että sarjassa tuodaan paljon ilmi yksinäisyyttä ja vaikeaa elämää, joka on mun siis tosi isossa roolissa. Voiko olla kyse, että aatteet auttaa tuntemaan yhteenkuuluvuutta? Tulee olo, ettei oo niinku yksin ja on hyväksytty heidän keskuudessaan. Sarjahan on siis raivostuttanut monia, kuten minua, mutta voiko kyseessä olla aidosti yksinäisyydestä? Tunne siitä, kun niinku kuuluu johonkin ryhmään, on ympärillä niinku tukiverkko ja itsellä yhteenkuuluvuuden tunne. Yksinäisyys kumminkin on räjähtänyt käsiin koronapandemian aikana. Tällä hetkellä joka kolmas suomalainen kärsii yksinäisyydestä, mikä on tosi surullista. Ja mä ymmärrän ton yksinäisyyden tunteen, koska mäkin olen, mä oon paljon muuttunut eri paikkoihin ja oon ns. Joutunut rakentamaan uuden ympäristön semmoisen kaveripiirin ja tällaisen siihen ympärille, niin väistämättäkin välillä on tuntunut itse yksinäiseksi, mutta mä oon saanut monesti turvaa mun striimistä, mun Twitchistä, mun niinku communitystä siellä, koska ollaan silleen kaikki suurin piirtein samoilla linjoilla justiinsa ja ne on aina kulkenut siinä mukana ja me ollaan samalla huumorilla ja samoja juttuja voidaan heittää siellä päivässä toiseen. Ja musta tuntuu, että ne mun samat katsojat, aina jotka tulee sinne kerta toisensa jälkeen, tuntee kans semmoista niinku yhteisöllisyyttä. Meillä ei vaan ehkä oo ihan näin ääri radikaalit mielipiteet. Yksinäisyys, mielenterveydelliset ongelmat, perheongelmat. Monet näistä just kertoo, että ne ei uskalla, ei pysty kertomaan vanhemmilleen, lähipiirilleen esim. Siitä, että hän haki politiikkaan tai on tässä dokumentissa mukana, koska pelkää sitä perheen reaktiota. Ei ole niin hyviä, olettaisin näin, välejä perheen kanssa, että pystyisi puhumaan suoraan, koska heitä oikeasti pelottaa puhua. Niin sekin on jo aika mun mielestä tosi harvillista. Toki ei naisten ajattelutapaa voi pelkästään tällä selitellä ja yrittää etsiä, koska ei noita heittoja vaan voi ymmärtää. Joo, mä oon natsi. Silleen okei. Okay. Mun mielestä siis sarjan nämä mielipiteet on kauheita, todella oksettavia. Ja vaikka mä haluaisinkin ymmärtää, mä haluaisin tietää ja nähdä, että mitä siellä niinku, mitä siellä päässä liikkuu, että niinku, ja niinku ymmärtää tämän sarjan pointin. Niin mitä mä oon ainakin ymmärtänyt, niin tää on vaan ihan siis täysin mauton tää sarja. Vaikka siis Yle Ilta-Sanomissa oli tämmönen juttu, että näin Yle kommentoi Maria Sannikan ohjelmassa nähtyä rähäkkää julkaisua harkittiin tuntikausia.
Tässä kyllä niinku just sanotaan, että aina tää vastaava tuottaja Ville Kolari sanoo, aina silloin kun ollaan arkojen aiheiden kanssa tekemisissä, keskustelu käy kuumana. Meidän tehtävämme on auttaa ihmisiä ymmärtämään argumentaatioa tai puolin ja toisin, ja silloin lähetykseen otetaan usein eri mieltä olevia ihmisiä, jotta argumentaatio molemmat puolet aukenevat. No mutta missä se toinen puoli tässä ohjelmassa oli? Tässä ei ollut sitä, ei siis niinku, ei missään kohtaa. Ja on Yle tuonut ilmi sen, että ne haluaa tällä dokumentilla näyttää keskaria. Ihmisille, ketkä kärsivät rasismista päivittäin. Mun mielestä tää sitten meni ehkä niin mönkään kuin voi vaan mennä tää sitten tää, jos sitä tällä halusi hakea. Siitähän on tullut just niinku aivan hirveen myrsky, että se on varsinkin rasismin vastaisella viikolla tuotu ulos tää video. Ja just ilman yhtään näitä vasta-argumentteja ja vastamielipiteitä tuovia persoonia ei tässä ohjelmassa ollut. Että vaan ja ainoastaan näitä konservatiivisia ääriajattelijoita. Mitä tää tunteita herätti sussa? Mitä fiiliksiä? Mä olin esimerkiksi siitä aika pöyristynyt, että siinä niinku tää Meeri sanoi, että ei pitäisi olla mitään niinku ehkäisyä. Että se pitäisi valtioelin luonnon päättää, että tuleeko lapsia vai ei. Mä olen erittäin eri mieltä tästä asiasta, että pitää mielellä oikeesti huolehtikaa ehkäisystä ihan niinku siis kaikkien seksitautien ja kaikkien muidenkin takia. Kuin vaan sen lapsen tulemisen, mutta sekin on erittäin iso syy, mutta kumminkin niinku oikeesti ehkäisy on erittäin hyvä asia. Mutta mä siis oon yrittänyt vaan ajatella tätä silleen syvemmin. Just sieltä yksinäisyyden ja noiden mielenterveysongelmien puolelta. Itsellänikin on myös ADHD, täällä Merillä on ADD. Mun peresuussa on myös Aspergeria, autismin kirjoa, mutta niin, mitä sä oot mieltä? Toivottavasti video kiinnosti ja herätti teissäkin pohdintoja aikaan. Mä nimittäin ajattelin, että mä voisin tehdä tämmösen videosarjan ihan, missä keskustellaan kaikista eri näistä ajan aallolla olevista harjan aallolla, mikä se sanotaan? Olevista asioista yhdessä. Kertokaa ja kommentoikaa tuohon alas. Mä mielelläni kuulen teidän mielipiteitä tästä asiasta. Mut mä haluan tähän loppuun vielä täsmentää, että mä seison 110% itse sen takana, ettemme hyväksy rasismia ollenkaan. Ei mitään. Mä arvostan tosi paljon, että sä katsoit tän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä enemmän tällaista. Me palataan astioille ensi videossa. Se on Helluri ja hellät tunteet. Palataan.